Eli Aalto ES on opiskelija- ja tutkijavetoinen yhteisö, joka pyrkii luomaan nuorille kavereille mahdollisuuksia rakentaa mahtavia, maailmaan muuttavia, kansainvälisiksi pyrkiviä yrityksiä, jotka kasvavat ja vievät tätä maata eteenpäin pitkällä aikavälillä. On 2,5 kuukauden kestoinen kesäharjoitteluohjelma opiskelijoille nimeltä Untrainship, joka työllistää siis 30 opiskelijaa suomalaisiin startup-firmoihin. Summer Startups on 10 viikon ohjelma alkuvaiheen opiskelija- ja tutkijatiimeille, jonka tarkoituksena on saada 10 viikon aikana prototyyppi heidän tuotteista ja palvelusta aikaiseksi ja kokeilla siipiä ensimmäistä kertaa kasvuyrittäjänä. Ei sen tarvitse olla teknologia, kunhan se on bisnesmalli, mikä on skaalattava ja toistettava ja se sillä pystyy valloittamaan maailmaa. Ei se katoa, se antaa tietynlaisen tosi hyvän pohjan siihen, että nyt kun esimerkiksi meillä Cosmic Music Tools, joka on 2 valmistunutta tohtoria TK:lta, ne pystyy tavallaan niin kun, sen lisäksi, että se tuo sille tiimille uskottavuutta, niin ne pystyy perustelemaan aika hyvin tiettyjä valintoja, mitä ne tekee sen tuotteen suhteen. Mutta se, mikä heidän kanssaan on taas suuri homma tavallaan päästä siitä mentaliteetista pois, mikä on Suomessa ollut pitkään hyvin yleistä, että ollaan 4 seinän sisällä, kehitellään sitä omaa tuotetta ja sitten 10 vuoden päästä tajutaan, että ei hitto, taas ollut 10 vuotta sitten tosi kova juttu. Me tullaan Aallon kanssa aina olemaan käsi kädessä siinä mielessä, että tämä on meidän koti. Ja vaikka me tehdään kuinka kansallisella tai kansainvälisellä fokuksella asioita, niin Aalto on se, mistä meidän kaikki toiminta on lähtenyt ja mistä meidän kaikki toiminta kumpuaa. Luultavasti tullaan tulevaisuudessa tekemään enemmän yhteistyötä, että saadaan esimerkiksi opetukseen niin ajettua niin käytännön kasvuyhteyteen liittyviä asioita, tekijöitä, jotka tulee kertomaan, mitä me luetaan. Joka keskiviikko kello 6 on Startup Barbecue, joka on kaikille avoin ja se on paras mahdollinen tilaisuus tulla tsiikaamaan, mitä tällä oikein tapahtuu ja ennen kaikkea, mitä iloa siitä olisi teille.